Hyvää iltaa. Hyvää Hojot! Me olemme Hojot. Okay. Pieni hetki. Saadaan Veijo kuulumaan. No niin, hyvää iltaa Tampere. Tässä on Veijo Akilaa. Veijo! Ja tässä on Leo Hyrkkö. Hyvä Leo! Perustimme Hojot vuonna 1985 Suonenjoella, missä osa on meistä asunut. Ja veikkaan, että osa teistäkin on asunut siellä. No niin. Eli tää on 40-vuotis juhlakeikka. Onko sitä niin paljon? Hojot on esiintynyt... Minun laskujen mukaan Hojot on esiintynyt 5 vuosikymmenellä. Joo, se on totta. 80-luvulla. Miten se on mahdollista? En mä olisi niin vanha. En mä olisi vanha, että olisi esiintynyt. Ei välttämättä joo, mutta tää on vaan tapahtunut. No, Minkäs teet? mutta. Tervetuloa kumminkin ja nyt sitten lähtee. Ja tää on silleen erikoinen homma, että ensimmäisenä biisinä esitetään ihan tuliterä ja uusi biisi, jota väitän, että teistä kukaan ei ole aikaisemmin kuullut. Mitäs siihen? On se! No niin! Siellä on jo. Muistat varmaan, että viime kerralla se ei mennyt ihan kerralla putkeen. Ja lupaan, että se ei mene tänäkään kerralla putkeen. Mulla on lunttilappu sitä varten. Onko tarpeeksi kaukana? No, ikänäkö on sen verran, että pitää. Mutta kyllä toi on hyvä. No niin. Bassokitaran suuri ymmärtäjä Leo Hyrkkö. Nyt pitäisi miettiä, että mistä kohti tämä alkaa. Mutta koska te pääsette nyt seuraamaan tämmöisiä niin kuin julkisia harjoituksia, niin tämä on ihan sama. Kyllähän pääsee mukaan tässä jossain vaiheessa. No niin. Ja nyt kun tuli vielä mieleen semmoinen juttu, että tälle biisille ei ole edes nimeä vielä. Mitä ihmettä? Mutta te saatte sen keksiä. No niin. Yritetään se aloittaa. Tää on pisin alkuspiikki, mitä on koskaan ollut. No niin. No niin. Olisiko tää hyvä kohta? No niin. Nyt. Hojot kun on soittamassa, tytötkin ne tykkää. Sökö sökö söö, tytötkin ne tykkää. Veijo matki tenoria, Leo leikki mykkää. Yleisö se hurraa ja Suvi tuuli soi. Leolla on hallussansa soittamisen taito, sökö sökö söö, soittamisen taito. Illoin maistuu olut ja aamuisin maito. Yleisö se hurraa ja Suvi tuuli soi. Hurraa! Hurraa! Hojojen basisti kun soittaa kovan kompin, sökö sökö söö, soittaa kovan kompin. Sukat pyörii jaloissa ja riemusta pompin. Yleisö se hurraa ja Suvi tuuli soi. Keikka kun on ohi ja nuotit pantuu nippuun, sökö sökö söö ja nuotit pantuu nippuun. Sanotaan me heippa ja painutaan vittuun. Yleisö se hurraa ja Suvi tuuli soi. Sehän meni melkein kerralla. Se meni erittäin hyvin. Ja sitten palataan näihin perinteisiin kauan sitten tehtyihin biiseihin ja ensimmäisenä niistä tulee Hojot. Hojoista piti tulla kaltainen Popedan, vaan ei oo ääni mulla.
voidaan, jos verrataan, huomataan, ei hojoista ole laulamaan. Hojotkin haluaisi olla Eppu Normaalin kaltainen bändi, jolla on kuulijoita tuhansin Normaaliin. Kun verrattiin, huomattiin, ei hojot sovi soittimiin. Vielä kerran hojot soittaa huippukappaleen, ja kun se päivä koittaa, aloitan kiertueen New Yorkiin, Pariisiin, Pekingiin, Naantaliin, kaikkiin suuriin kaupunkiin. Däkä, tähän tämä ei jää. Kiitos, kiitos. Ja nyt tämä seuraava biisi, niin omistetaan sen Äkäslompolan Pekalle, joka täyttää tässä lähiaikoina 75 vuotta. Kunnioitettava ikä. Minäkin haluaisin olla 75-vuotias, se tarkoittaa sitä, että olisin ollut jo 10 vuotta eläkkeellä. Jee! Ihan lähiaikoina toivottavasti. Ainakin 17 vuotta. Alivaltiosihteerisin kun kuulin siinä lauloi Satu Kurvinen. Ihastuneeni häneen luulin kun unessa näin Satun Kurvineen. Ah miten katkerasti huomata sainkaan, ennen uni ei ollut se lainkaan. Todellisuudessa Kurvinen oli kamalan näköinen. Wow, wow. Ja siitä lähtien en ole katsonut naisiin päin lainkaan. Satu Kurvinen, ihana nainen. Ja kun oikein tarkasti katsotte tätä Leon passoa, niin huomaatte, että se on todellakin alivaltiosihteerin passo. Ja meillä on täällä tänään alivaltiosihteerin basisti täällä. Hattupäinen herra tuolla Simo. Ja annetaan Simollekin pienet aplodit tässä välissä. Noin. Seuraavana on aika hojoutua. Hyvä! Tätä on joku toivonut tänään. Hajoutukaa! No niin, nyt sitten hojoudutaan. Nyt muuten tehdään sillä lailla, että mä otan tämän lapun, mikä mulla oli äsken, missä oli kirjoitettuna ne edelliset biisin sanat, niin näette, nyt mä oon kirjoittanut ne toisen biisin sanat tälle puolelle. Ja sehän niin kuin näette, niin ei ole kovin pitkä biisi, mutta tässä ne on. No niin. Ja siitä. Hojot on... Ei. Onko? Hojot On on se. bändi. Meistä kaikkein kovin, sitä voit miettiä sinäkin tovin. Kannattaako kuunnella Juise ja Eppuja, hoidossa kun riittää rajuja heppuja. Tytötkin nousta alkaa kirkumaan, hojot kun heille tulee laulamaan. Hojoontukaa, hojoontukaa, siten onnen voi saavuttaa. Hojoontukaa, hojoontukaa, siten joskus voi onnastaa, jee jee. Soita ei hojoista oikein kukaan, rumpuja me ei otettu mukaan. Kannattaako rääkätä korvia melulla, me ei soiteta torvilla.
Tytötkin avosta alkaa kirkumaan. Hojot kun heille tulee laulamaan. Hojoontukaa, hojoontukaa, siten onnen voi saavuttaa. Hojoontukaa, hojoontukaa, siten joskus voi onnastaa. Jee, jee. Sitten siirrytään aivan ensimmäiseen biisiin, minkä olen alun perin sanoittanut Suonenjoen Essolla tankatessani bensiiniä. Ja tämä on kallista aina. Hyvä! 150 ostin bensiiniä. Sain 50 litraa vaan. Opin huomaamaan. Kallista ainetta on bensiini. Kallista ainetta on bensiini. Sataviittäkymppiä ajoin tutkaan mä. Sain sakkoja 500. Opin huomaamaan. Kallista keljuilla on poliisille. Kallista keljuilla on kytille. Solo. Maailman paras passunsoittaja Leo Hyrkkö. Bassokitaran suuri ymmärtäjä. Virtuosi vailla vertaa. Sadalla 50 ostin auton mä. Sain ladan ainoastaan. Opin huomaamaan. Kallista autoilla on ladalla. Kallista autoilla on ladalla. Ja sitten vielä bonussäkeistä. Sadalla 50 ostin viinaa mä. Sain viskiä ainoastaan. Opin huomaamaan. Kallista ainetta on väkiviina. Kallista ainetta on väkiviina. Hyvä ajat! Kiitos. Ja sitten tuosta maailman parhaan passunsoittajan Leon soitosta päätellen minusta tuntuu, että on aika laulaa Itkevästä merimiehestä. Hyvä! Ja suo mulle hauta pohjassa meren, kun vanhuuden peikko mun hyytävi veren. Ja suo mulle hauta pohjassa meren, suo levätä helmassa sen. Suo levätä helmassa sen. Kiitos Tampere. Kiitos. Tähän me pystyttiin tänään. Seuraavana Jyri Ankaro. We want more!
kaikivista aplodeista. Ja meillä ei ole ihan hirveästi tämmöisiä biisejä niin kuin tällä listalla. Mutta kyllä sieltä yksi aina löytyy. Ja tämä niin ihan vaan tänne omistettu ja tämän nimi on Mansikkamaa. Yllättäen se menee näin. Nätti on tyttö ja nätti on mökki, nätti on pihamaalla Mansikkamaa. Illalla tyttö mun portille jätti, koskaan en mukanansa mennä saa. Mansikan vaan portilla saan, siihenpä jään mä ikävään. Mansikka vailla niin mielelläni oisin, portti jos kerran mulle aukeis vaan. Mansikka vailla niin mielelläni oisin, portti jos kerran mulle aukeis vaan. Kiitos. Kiitos paljon, hyvä kiittää.